Teemus Antonian yliopettajana täällä Laureassa, ja sen lisäksi, että tämä on yliopettaja, niin meillä on tämmöisiä tutkimusohjelmia Laureassa, ja mä vedän sellaista kuin Service Design ja Open Innovation -teemaa. Ja itse olen oikeastaan ollut avoimen innovaation tutkija joskus 2006-2007 vuodesta lähtien, eli siinä mielessä on tästä mielenkiintoista nytkaan nähdä, että miten tiede- ja innovaatiomaailmat kohtaavat. Ja toisaalta taas sitten omasta elämästä, niin kun tulin tänne Laurea-ammattikorkeakouluun, ollut myös ääripäässä avoimuuden näkökulmasta, eli olin pankissa töissä, ja kaikkihan tietää, kuinka avoimia pankit on, pankkisalaisuudet ja muut. Ja mua pyydettiin tänne puhumaan näistä niin kuin tutkijan näkökulmasta, koska käytännössä me tutkijathan ja kehittäjät ollaan sitten, kuka tämän homman käytännössä ikään kuin tekee. Eli jos ei me muuteta omaa käytöstä, niin tämä avoin tiedehän ei lähde lentoon. No nyt on argumentoitu sitten, että tämä avoin tiede on niin kuin suhteellisen uusi konsepti ja tämä on tämmöinen kompleksi. No toisaalta taas, tähän on yleensä, että pyörä keksitään aina uudestaan, ja sitten kun riittävän kauan aikaa on mennyt, niin väitetään, että tämä on uutta juttua. Mutta jos me palataan historiassa pikkasen taaksepäin, niin ei tämä avoin tiede välttämättä nyt olekaan sitten nyt ihan niin uutta. Joka tapauksessa se on nyt muutos siihen ehkä, mitä me ollaan tällä hetkellä tekemässä, ja tarkoittaa sitä, että meidän tutkijoiden täytyy muuttaa meidän käytöstä. Eli kuinka me tehdään tutkimusta, kuinka me jaetaan tietoa, ja kuinka me hyödynnetään uusia käytäntöitä. Mä en ole henkilökohtaisesti, itse en ole mikään muutokseen keskittynyt tutkija, mutta monille varmaan on tuttuja tällaiset niin kuin muutoskäyrät, eli kun tapahtuu jotain, niin tulee ennen shokki. Sitten on tämä kieltäytyminen ja tulee frustraatiota ja depressiota ja niin edespäin, pikkuhiljaa päästään sitä eteenpäin. Ja nyt tietyllä tavalla, onko tämä meille nyt shokki ja turhaudutaankaan ja kielletäänkö me tämä, että minä en lähde mukaan vai lähdenkö minä mukaan. Ja yleensä se tarkoittaa sitä, että me ei päästä siihen maaliin ihan suoraan ensimmäisellä yrittämällä, vaan tuolla on tuossa ikään kuin tuon frustraatio ja luovuuden kohdalla, että meidän pitää kokeilla erilaisia toimintatapoja ja malleja ja yrittää löytää se oikea tie niin sanotusti, jotta me päästään sitten sinne eteenpäin. No nyt tietysti voidaan, jos me tutkitaan niin kuin tiedettä, niin meillähän on, voidaan puhua tämmöistä niin kuin normal scienceista tai normaalista tieteestä, kunnes sieltä rupeaa nousemaan tietynlaisia poikkeamia ja sitten meille tulee kriisiä ja tämmöistä niin kuin vallankumousta ja muuta, kunnes siitä taas tulee normaalia tiedettä. Ja mun kysymys nyt onkin sitten tässä kohtaa, että tuleeko tästä avoimesta tieteestä pitkän ajan juoksussa normaalia tiedettä. Mä oon jonkin verran tutkinut tätä avoimen innovaation niin kuin tiedeyhteisöä ja sen tuottamaa sisältöä, ja nyt siellä näkyy jo, on argumentoitu jo aikaisemmin, että avoin innovaatio ja tämä niin sanottu closed innovaatio, tai innovaatio ylipäätään, tulee niin kuin tietyllä tavalla käsitteenä niin kuin yhdistymään. Meillä on jo tiettyjä merkkejä siitä, että me on nyt avointa innovaatiota tehty sellaisen reilu vuosikymmenen, ja tietyllä tavalla jatkossa me ei välttämättä ehkä enää nyt korostetakaan niin, että se on avointa innovaatiota, vaan se on innovaatiota, mutta siinä on ihan yhtä lailla avoimia elementtejä. Ja nyt tietysti tämä koko hanke ja tämä avoimen tieteen juttuhan on se, että nythän yleensä meille hypetetään, eli meillä on kovat odotukset. Tuossa meille lueteltiin iso joukko hyötyjä, mitä voi tulla. No faktahan on kuitenkin ikään kuin se, että tässä voi käydä niin, että tämä on ihan sama juttu kuin aikaisemmin, tai jos tämä oikeasti on tämmöinen hyvä asia, niin tästä tulee selkeästi parempi kuin jotain aikaisemmin. Mutta mä oon jonkin verran käynyt läpi noita tieteellisiä julkaisuja tähän aiheeseen liittyen, kun valmistelin tätä, niin emme nyt aivan yksiselitteistä niin kuin todistusaineistoa ole kaikista avoimen tieteen hyödyistä, jotka tietyllä tavalla sitten on myös niin kuin alakohtaisia, että niissä on niin kuin eroja.
Mutta ehkä se iso juttu tässä on se, että kuinka iso hypetys me tässä tietyllä tavalla saadaan aikaiseksi, eli toi punainen käyrä, ja kuinka hyvin me manageerataan tätä juttua. Mitä paremmin me manageerataan tätä tutkijan näkökulmasta, tai meidän näkökulmasta, mitä meidän prosessit toimii ja muut, niin sen tietyllä tavalla paremmin me päästään tässä sitten eteenpäin. Ja sitten voidaan lähteä purkaan tätä asiaa tämmöisen Open Science Taxonomin kautta. Ja tämä on tosiaan tämmöinen varmaan hyvä lähde käydä katsomassa, jos tämä Open Science ei ole niin sanotusti tuttua. Ja se kulminoituu tällaisiin teemoihin kuin Open Access, mistä oli aikaisemmin puhetta, ja Open Data, ja sitten kuinka voidaan avoimesti uudelleen toteuttaa tutkimukset. Toisaalta Open Sciencea pitää myös evaluoidaan, siihen liittyy erilaisia poliisiasioita, ja sitten toisaalta meillä on erilaisia työkaluja. Ja jos mä nyt pohdin sitten näitä tuon taksonomian kautta, näitä eri asioita, niin tutkijan näkökulmasta, eli Open Access, eli että onko mun julkaisu tai julkaisut niin kuin vapaasti saatavilla ja niissä ei ole copyright-ongelmia tai lisenssirajoituksia. Ja nyt tietysti tutkijan näkökulmasta tässä tulee muutama asia. Kun lähdetään julkaisemaan tätä, niin onko se mun Open Access-juttu, niin onko se suora kopio, siis siitä, mitä mä olen kirjoittanut ja saanut valmiiksi editoitavaksi, vai onko se niin sanottu author-versio? Onko se author-versio sellainen, jossa on layoutti mukana, joka se editori on lähettänyt mulle ja mä oon tehnyt ne viimeiset korjaukset, vai onko se versio, jossa ei ole vielä sitä varsinaista layouttia? Ja näähän eroaa nyt käytännössä sitten sen julkaisijan mukaan, että minkälaisia oikeuksia ikään kuin on annettu. Ja toisaalta on myös eroa niissä ehdoissa sen suhteen, että onko se niin sanottu Open Access tämmöinen tietokanta tai muu, niin onko se kaupallinen vai ei-kaupallinen. Eli ammattikorkeakoulullahan on nyt tämä Theseus-kanta, joka on niin sanottu ei-kaupallinen. Sitten meillä on ResearchGate ja Akademia Eduja ja näitä muita tällaisia, jotka on kaupallisia. Ja nyt tietyllä tavalla sitten, jos tässä ruvetaan pohtimaan sitä, että pitääkö mun tutkijana nyt sitten tietää nämä asiat, niin onneksi ei. Ainakin meidän Laurean osalta täällä on tehty sellainen ratkaisu, että meidän niin kuin kirjaston meillä on tämä prosessi ratkaistu sillä tavalla, että kirjaston henkilökunta hoitaa meille tämän asian, mitä mä pidän erittäin niin kuin tervetulleena. Eli eihän se ole mun asia. Jos me ajatellaan, että meillä on satoja ja tuhansia tutkijoita ammattikorkeakoulussa ja yliopistoissa, niin eihän se ole mitään järkeä, että jokainen yksilönä lähtee selvittämään näitä asioita. Kyllä sen täytyy tulla sieltä taustaorganisaatiosta, joka helpottaa tekee tämän asian meille niin kuin mahdollisimman joustavaksi. Ja toisaalta sitten onhan, jos me ajatellaan tätä Open Access tai tämmöisiä hybridijournaaleja, niin tässähän on ratkaisuna se, että tietyllä tavalla jokuhan siitä aina maksaa jossain kohtaa. Eli maksanko mä etukäteen, että jotkut muut voivat katsoa minun artikkeliani, eikä niin, että joku ostaa sen niin sanotun tietokannan tai accessin tai yksittäisen artikkelin. Ja nyt jos mä oon tekemässä hanketta tai hankevalmistelua, ja mä en ole varautunut siihen, että mulla on rahaa siihen ostaa se Open Access. Tämähän on aika kalliita, jos sä ajattelet vaikka jonkun journaalin ja ostat sieltä sen Open Access-jutun, niin ne ei ole ihan halpoja. Ja jos mun hanke tuottaa kymmeniä julkaisuja, niin se on aika iso summa. Niin silloin mun täytyy varautua siihen. Ja esimerkiksi olen ollut näissä EU-hankevalmisteluissa mukana, niin ainakin englantilaiset sujuvasti, koska siellähän on lainsäädäntö muuttunut niin, että heillä on Open Access-julkaisuja, niin siellä näkyy ainakin, että he varaa rahoja. Toinen näkökulma on sitten tämä avoin data. Eli nythän kun mulla oli se julkaisu, niin kaikki oli tehty. Mutta sitten kun mulla on se niin sanottu avoin data siellä, niin kysymys on tosiaan siitä, että et minkälaista dataa mä olen kerännyt ja miten se on generoitu ja kuka sitä käyttää ikään kuin myöhemmin. Niin eihän mulla ole pelkästään se data, vaan mulla on raaka dataa erilaisissa muodoissa ja sitten se sen matkan aikana jalostuu eteenpäin. Ja tietyllä tavalla mikä on se mun strategia siellä eteenpäin. Jos mä haluan, että mun dataa tullaan mahdollisimman tehokkaasti hyödyntämään, niin mä sanon, että kukaan ei halua sun raaka dataa. Ne haluaa sen, todennäköisesti ne haluaa sen
ikään kuin sellaisen muokatun version, jossa kaikki perusongelmat on sieltä poistettu, mitä datan käsittelyssä yleensä on, ellei ne sitten halua ikään kuin lähteä analysoimaan tutkijoiden tekemiä virheitä data-analyysissä, mutta jos sanotaan, että olen temaattisesti kiinnostunut jostain aiheesta, niin toki mä haluaisin sen datan mahdollisimman niin kuin hyvässä formaatissa. Ja onko olemassa jotain standardeja tai metadatoja tai muuta, niin tähän riippuu niin kuin kontekstista aina. Ja toisaalta taas sitten tämän datan jakamisen näkökulmasta, niin joo, argumentti voisi olla, että jaa mahdollisimman paljon, mutta älä kuitenkaan niin kuin tee kompromissia sen data protectionin tai IPR-oikeuksien näkökulmasta. Ja tämä sama keskustelu on käyty avointen innovaatioiden puolella jo viimeisen 10 vuotta. Ja tämähän on taas strateginen valinta, kuinka sä teet. Erilaisia ratkaisuja voidaan tehdä. Ei voi sanoa, että yksi keino on oikea tai toinen on väärä. Ja sitten mä valmistelin tässä paria hanketta, jossa oli tällainen avoin data juttu, eli meillä olisi syntynyt avoin data juttu, tämmöinen tietokanta siellä, niin eihän meillä ole tällä hetkellä niin kuin työkaluja ja välineitä suoraan siihen, että kuinka me lähdetään tekemään. Ja jos joku multa kysyy, että 10 vuoden päästä onko se data olemassa. Tähän on ihan sama, jos sä rakennat jonkun hankkeen, jossa on joku ICT-palvelu. Minulla on henkilökohtaista kokemusta, siinä hanke loppuu, rahat loppuu, sen jälkeen kuinka kauan koulu jaksaa puskee rahaa sinne, ja sitten kun sillä ei enää rahaa sillä koululla, niin se loppuu. Eli tähän on ehdottomasti saatava ratkaisu, jos tätä halutaan viedä eteenpäin. Ja onko se yhden yksittäisen koulun kohdalla, niin mä en ainakaan näe järkeväksi sitä esimerkiksi yksittäisen ammattikorkeakoulun lähteä rakentamaan sitä, vaan sen pitää olla joku TCO:n kaltainen järjestelmä, joka toimii samalla logiikalla, mutta datan osalta. Ja näitä muita topikkeja, mitä sitten taksonomiin liittyy, on sitten tämän tutkimuksen niin kuin toistettavuus, eli silloin sä tarvitset sen avoimen datan ja mahdollisesti, jos sä haluat julkaista sen avoimesti, niin näin. Sitten mun oma osa-alue on tämä Open Science evaluaatio. Tähän voi tarkoittaa sitä, että me evaluoidaan sitä, että onko tällä Open Sciencella oikeasti niin kuin ne argumentoidut hyödyt ja toteutuuko ne kaikissa konteksteissa. Mutta toisaalta tämä Open Science Evaluation voisi tarkoittaa myös sitä, että sä niin kun, on se sitten niin kun ihan tavalliset ihmiset ja käyttäjät ja muut tai toiset tutkijat voi lähteä evaluoimaan sitä sun työtä. Open Science Policies, niin nimenomaan sitä mä ainakin tutkijan näkökulmasta peräänkuulutan sitä, että tämä homma pitää saada hoidettua niin, että meille tutkijoille jää mahdollisimman vähän niin kuin sellaista käytännön tekemistä, niin sanotusti puhutaan nyt sitten siitä open access rinnakkaisjulkaisemista. Jos se on lähes automaattinen prosessi meille, niin mähän en voi mitään muuta kuin hyötyä siitä. Ja totta kai se on tervetullut mulle siinä. Mutta jos mä joudun hirveästi tekemään duunia sen eteen, niin me kaikki tiedetään, kuinka laiskoja ihmiset on. Minä itseni mukaan lukion. Nythän meillä on esimerkiksi jo tämä TCO:ssa on integroitu tämän vuoden julkaisuihin. Sieltä löytyy mulla tämän vuoden julkaisut TCO:ksesta, mutta mä on tullut kesän aikana ainakin niin laiska, että mä en ole meidän Tarjalle kerinyt vielä lähettämään niitä kaikkia mun muita PDF-jä ja muita, mitä siellä on olemassa, koska mun täytyy käydä lävitse, että onko ne sitten editoriversio vai sellaisena ja muuta. Mutta se on ennen kaikkea musta itsestäni kiinni, se ei ole nyt meidän prosessista kiinni, mutta sen verran mun täytyy jaksaa ikään kuin panostaa, että ne tulee sinne. Ja toisaalta myös sitten kun näitä Open Science Tooleja on, käsitetään nyt vaikka sitten tällainen ResearchGate tai muu tällaiseksi tooliksi, niin täytyy myöntää, mulla ne tunnukset on, en ole ladannut sinne, jotkut mun co-autorit on ladannut ja mä oon niitä hyväksynyt, ja nyt kun kävin tätä tilaisuutta varten katsomassa, niin joo, siellä oli jotain 3-4 kuukautta vanhoja requestejä, jossa ei ole niitä artikkeleja, eli jos mä haluan, että mä hyödyn siitä, niin täytyyhän mun myös sitten ikään kuin olla aktiivisesti hoitamassa sitä kommunikaatiota eri toimijoiden kanssa. Mulle jäi 50 sekuntia aikaa jäljelle. Mä käytän tämmöistä kelloa yleensä, niin mä sitä kautta hallitsen aikaa myös. Kiitoksia. Kiitos paljon. Olisiko kysymyksiä? Olisi.
Eli Sari Räisinen ATT-hankkeesta. Kiitos, oikein mielenkiintoinen. Katoit niin kuin aika monia näitä avaimentieteen kysymyksiä. Mulla oli vain pari kommenttia. Eli monissa kirjastoissa on nyt just kehitteillä näitä tutkijan tuki niin kuin tavallaan tähän avoimeen julkaisemiseen. Eli jos et sä julkaise Open Access-lehdessä, niin näitä rinnakkaistallenteiden käytänteitä, että todellakaan ei ole tarkoitus, että tutkijat, niin kuin, heidän täytyisi tietää niin kuin ne, vaan tavallaan, että olisi tarkoitus, että mennään sitä kirjastoon ja kirjasto aika pitkälle sit hoitaa sitä. Ja sitten data-asioissa, niin nämä pitkäaikaiset tallennukset ja datan kuvailu ja tämmöinen, että se säilyisi käytettävänä, löydettävänä hyvin, niin niitä kehitetään niin kuin valtakunnan tasolla. Eli nämä pitkäaikaissäilytykseen liittyvät kysymykset ja tämän tyyppiset asiat, niin ne on todellakin niiden eteen ollaan niin kuin tekemässä töitä. Joo, mutta tässä on vaan se, että kun sä teet hankehakemusta, niin sun täytyy tällä hetkellä kirjoittaa sinne, mitä sinne tulee. Että sehän ei aina siinä kohtaa vielä auta. Ymmärrän kyllä, että ne on tulossa. Anne Kärki tuosta ATT-hankkeesta, ja tuohon ihan kommentti, että oletko tutustunut yhteiskuntatieteellisen tietoarkiston mahdollisuuksiin. Sehän on ihmistieteitä koskeuttava. He ei rajaa kuitenkaan sitä, että mitä aineistoa sinne saa. Joo, niitähän on kaiken näköisiä erilaisia. Joo, ja siinä on se datan tallennusohjaus itse asiassa aika hyvä. Joo. Et sen tiedän nyt jo, että on todella paljon käytössä. Ihan pienetkin aineistot hyväksyvät. Joo, kiitos paljon, Teemu.